Vaalikeskustelussa on ehdotettu uutta yhteiskuntasopimusta. Edellinenhän tehtiin toisen maailmansodan melskeissä, kun me sovimme porvariston kanssa, että porvaristo saa päättää, mitä, miksi, milloin, missä ja miten tuotetaan ja tulokset jaetaan. Nyt kansallinen teollisuusporvaristomme on sanomassa irti tätä sopimusta. Meille on tarjottu nollasopimuksia, silpputyötä, pätkätyötä, paskaduuneja. Ja nyt kansallinen teollisuusporvaristomme nukkuu huonosti. Ei sen vuoksi, että työläiset kapinoisivat, vaan sen vuoksi, että kansainvälinen finanssipääoma, finanssiporvaristo painaa päälle ja vaatii yhä suurempia rakenteellisia uudistuksia sekä teollisuudelta että valtion julkisilta palveluilta. Minkälaisen sopimuksen voisimmekaan tehdä porvariston kanssa? Tietysti sellaisen, että tulemme mukaan päättämään mitä, miksi, milloin, missä ja miten tavaroita, tuotteita ja palveluksia tuotetaan ja kuinka tulokset jaetaan. Siinä olisi tie suomalaisen teollisuuden nousuun.